Miljoona asiaa, mitä pitäisi muistaa. Mitä se hyvä asenne oikeasti meinaa? Käydä kysymässä kiinteistöpalvelun Sollin työntekijöitä. Työnhaussa hyvä asenne on sitä, että olet reippaasti ihan itsesi. Ystävällisyys, myös kun ollaan asettu ihmisten kanssa puheissa, niin heidän kuunteleminen ja heille vastaaminen kysymyksiin. Näyttää, että on kiinnostunut mitä hakee, että kysyy työstä ja ehkä jopa vähän tehnyt kotitehtävän perehtynyt, mitä se työ sisältää mahdollisesti. Se iloinen, reipas asenne siihen yleisesti tulemiseen ja olemiseen siinä. Ja tietenkin ollaan sitten positiivisella päällä, kun puhutaan ihmisten kanssa, että tulee hyvää energiaa ja aurinko-energiaa, kun ollaan Sollilla. Nyt mä alan oikeasti olla enemmän ystävällisempi, ehkä enemmän reippaampi, enemmän energisempi, kysyä oikeasti asioita.